Arvatko, mitä me tänään pelata? Oliko jotakin vaikea? Sigma Alpha 2 heading due south over the city. We're on everything's a go. This is Control Tower. We have you on radar. Report cargo status of captured hedgehog aboard. Over. That's a 10-4. Cargo. Missä joku on niin? Ah, sieltähän se tuli. Wow. Mä vaan vissu vettä. Sonic on kuollut. Oi. Mitä vittu? Kaatuko tää? Uho. Oli näköjään liikaa toi. Kutskene. Oli liian hieno kutskene. Noniin. Toimitko nyt? Noniin. Katsotaan saako A-rank. En vittu varmasti se. Tää saa ihan vituusti pisteet. God bases to go god follow my rainbow. 4D. Sonic tappaa siviile. Täytyy mennä nopeasti. Escape from the city. Vittu mikä stuntti poika. Mä en ikinä onnistu tossa viimeisessä hyppyrissä. Kattokaa mikä pro. Oi jees, mun silmät ei pysy mukana. Olet liian nopea varo. Vai kattokaa, kattokaa kun meikäläinen lentää saatana. Ihanaa, mautonta paskaa. Oi. Tää on hyvä tää kohta, kun mun ei tarvi mitään muuta kuin pitää tätä tattia. Mutta kuulosti jotenkin tosi härskeltä. Nyt on vissumetta tässä välissä. Periaatteessa noista hyppyreistäkin varmaan vois mennä, mutta kun mä en koskaan kerken reagoida, niin... Katsotaan mikä rankki tulee. Oh. Just made it. Se on yhtä kuin onks mä ainoa joka pidät turpas kiinni. Mä en voi olla ainoa joka haluais lyödä tota vittu Jonien päähän jollain saatanaksen puu. Vittu miten ärsyttävältä voi elukka kuulostaa. Voi vittu. Mutta tosta Sonicin äänestä puheen ollen siis mun ääni on vielä ärsyttävämpi. Se on jotenkin tommonen tosi naseva ja tommonen niinku tosi turpaan lyötävän kuulun. Eikö okei? Mä olen pahoillani, niin mä en voi äänelleni niin mitään. Ota aikas. Hey guys, take care. Niin. Aamulla en pil kutske. What? Oh. Lukuisat meemit ovat syntyneet. A jewel containing the ultimate power. That's the Chaos Emerald. Ääni näyttely on parhaimmilla. Mä en voi kiinnosta kattoo, tää on ihan vitun tylsä. Mä haluan vaan pelata. Ai vittu, Nakeen kentät on parhaat, mä rakastan näitä. Tässä mä oon pro. Mä oon ihan vitun pro tässä, kattokaa nyt kun mä vedän tää. Missä vitus? Onks se maassa? Mä haluaisin ottaa toista vihjettä, kun siitä tulee huonommat pisteet. Nice. No niin, siinähän se. Näin. Näettekö te? Minä näin. Uhuu. On niin vitu hyvä. No ei tullu ihan aata. Ups. Mut. Mä lupaan, että mä oon saanut A-rankin tässä. Mä tykkään tosta Comic Sansista. Onks se Comic Sans? Wow. Wow.
Wow. Uskomaton. En ole koskaan kuullut paremmin kirjoitettua dialogia. Terse, mä hakkaan sit saatana kahdessa kuussa, katsotaanko. This time I'll let you go, but the next time we meet, you won't be so lucky. I miss my wife tales. Ei ku ei tää ollu se paskakenttä, tää on ihan fine kenttä itseasiassa. Oho. Sieltähän tuli. Ku jumalan lahja naisille. Tuli ku käskystä saatana. Sonic. Minä tulen. Minä pelastan sinut. Jonikki. Jonikki. Saisinko Aaronkin tästä itseasiassa? Mulla on aika paljon pisteet. Mä unohdin muuten ottaa yhden bonusjutun tuolta, mutta no. Ei tullu Aata. Se varmaan vaatii pikkusen enemmän. Tuo lipsynkki. The reason I'm in here is because of that fake hedgehog. Vittu kestä. That black hedgehog? Mitä? Where is it now? If I tell ya, will you marry me? Mikätkä tuo liikkuu tolleen tosi oudosti? Ihan kuin Food Fighters. Mitä vittu? Miksi se pyörii noin paljon? Onks niillä niinku joku hätäänä? Ne liikkuu aivan liika. Kiinnittäkää huomiota vähän. Se on fanfikki. Fanfiction Tiles Sonic Sucking Feetan tois. Nyt mennään lujaa vittu. Musta tuntuu, että välillä niinku tää toimii ihan hyvin tää ohjaus. Välillä se saatana sujahtaa ku mikäkin rasvattu salama. Kuusiusi. Wow. No problem. Uskomaton rankki vittu. Parempaa saa hakea. Siis mä en tiedä mikä tekee Markku usein tän niinku tän peli ihan totaalisesti tai ne rankit niinku kun mä pelaan tän niinku niin ns niinku ensimmäistä kertaa läpi mitä se pitäisi kerrota. Oi pojat. Tässä on toinen meemi. Hey, that's that blue hedgehog again of all places. I found you. Faker. Faker. I think you're the fake hedgehog around here. You're comparing yourself to me? Huh. You're not even good enough to be my... I'll make you so worse! There's no time to play games. You won't even get the chance. Vittu, mä tiedän miten tääkin poikanen tapeta. I'm the coolest. Aha. Not bad for an imposter. Paski on. You know who I am. Wow. Ai, sieltä tuli taas popoottinaamari. Ai, sattuu elkeä kiusakko. Sattuu nassuuni. Menikö nänää notkulla? Oi! Herranjestas. Enää, Tää on niinku toi vihreä paska on täällä, mikä täällä pyörä. Onks sieltä on vitu homeitiyt? Voitinen kerran jähtänyt taivaan tuuliin. Ai, katos. Tää on hyvä meemi. Sure feels haunted. There's no time to lose. I have to hurry and find the Master Emerald. Nyt on bangeri vittu. I ain't gonna let it get to me. I'm just gonna creep. Down in Pumpkin Hill I got to find my lost piece. Pumpkin family. Ai on se kirkko on tuolla vittu vaan idiotti. No ei se mitään. Varmaan ihan yhtä idiotti kuin tää nakkelikin. Nakkeli vetää siellä kuin kakkeli. No missä perseen reijässä se nyt on? Mitä nyt perkele niin montaa hautakiveä on? Ne vika. Tosta vihjeestä en kyllä osaa sanoa yhtään mitään, ei tarvitse olla kertaako. Oho.
Kaksi vanhaa puulta, vaikka et sitä nää. Siinä on kaksi, mutta ei ollut vittu siinä. Oi oi, melkein tuli kikkeli juna suoraan niska. Aha! Ah, saa se pois tästä. Ui kauheeta. Musta tuli melkein puolikas. Shadow is a peace as motherfucker. He pissed on my fucking wife. Nyt tulee tää paskakenttä. Mä vihaan tätä kenttää. Kivaa vittuis. Kattokaa miten hyvää mä. Pro jatke. Onneks ei oo volaa täysin. Mulla mennä kerran mennäs mennä vittu kuulotyyliin. Paskakenttää. Eipä paljon kiinnostanut tää rankit vittu. Vittu puhelin turpakiin, mä pelaan Sonickiin. Ehkä mä ihan varmuuden varalta lätkäsen kakkoskerroksen. Ups, ei mulla ole tarkoitus. Turpakiin. Tätä on kyllä noutaja tullu. Otetaan suosta. Katotaan muistanko ulkoa, katotaan. Vittu kun nää kaikki näyttää ihan samalta. Tuleeko vittu hukkumis kuolema taas? Kiva kun mulla menee kaikki eläimet. Se pitää vaan käydä avaamassa sieltä kuolemosesta. Totta vittu se pitää hakea sit kolmisesta vittu. Lähellä on, missä se on? Mä en näe mitä. Ah, siinä. Jankki se on. Mennään tänne pyöri. Ah, siellä se on! Kato miten hyvää mä oon. Vittu mä muistin. Tää on tosi kätevä. Nyt mä en hukuu enää. Hyvä biisi. Hyvä bangeri. Sano, että mä oon oikeassa kerroksessa. Ärsyttäis kyllä vähän niinku lähtee enää. Joo, totta helvetissä se on siellä. Mä muistan joskus, kun mä pelasin tätä peliä ekaa kertaa. Ja mä olin tässä kentässä ekaa kertaa. Niin mä olin tässä kentässä jumissa puoli tuntia. Ja sit mulla alkoi olemaan nälkä, mä tilasin kebappi. Mulle tulee tästä kentästä aina vaan vielä kebappi. Toivottavasti. No tottakai tää vittu menee. Ei saatana. Eläin jumalauta sanoo, että se on. Ei koe. Mä en voi ees tappua itseäni enää hukuuttamaan. Pääset täältä vittu ikinä pois. No ei ehkä kuitenkaan meistä 30 minuutin kepurallia uudestaan kohti. Onks se niinku alla vai keskellä vai sen kohdalla? No niin löytyyhän se saati. Ei myydäkään kuin 8 minuuttia. Oi vittu mun lemppari. Jos tästä ikinä yritätte saada A-rankkia, niinku kaikista niistä missioneista, niin te tuutte repimään hiukset päästä. Olen aina halunnut jahdata presidenttiä maailman pisimmällä taivaalla olevalla tiellä. Kattokaa mikä drifti vittu. Selkeästi on kyllä harjoitusta saanut perkele. Vittu niin kovaa kuin saatana sielusta lähtee. Aja kuin sinun elämäsi olisi siitä kiinni. Rallikuskiksi pääsystä toiveta elätän. Turha on äitien sankari poikia neuvoa. Jos tuosta ei heru SP-tä, niin on aika outoa hei. Kato miten paljon mulla on ylimääräistä aikaa ja renkaat. No, oli noin SP. Se varmaan johtui siitä, kun mä jysäihin siihen seinään kerran. Eikö sulla 4 kättä? No nimenomaan. Hieno. PNG. Oho, se sanoo pylly. Aika kovaa jätkä. Haha. Pituut säännöstä.
Oi! Hups. Te ette nähnyt tota. Vittu mutsi soitta. Vittu apinat. Saatana apinat! Minä tein sen, Sonic! Selvisin elävänä. Ilman sinua. That was a little tough. Oliko vaikio? On Sonic. Puhumaan painovoimaa, juoksen pitkin seini. Mihin vittu me mitään painovoimaa tarvitaan muutenkaan? Mä oon Konik vittu. Joo, tiesinkö. Mitä mä just äsken tein? Oh, mikä pro. Piu. Ei se, ei se. Ui! Ai, tää on paska. No niin, menee nyt. Kuohistan ohaa, mutta... Jos yksikin osuu suhun, niin... Sä et kerkeä tonne pää. Eikä voiko ne välttämättä kerkeä muutenkaan, että... Ei siinä. Ui vittu, kun kävi lähellä tuo haamu perke! Ai vittu. Jee. Yeah. Piesin muoli. Tuo peli kiusaa mua noille rankeille. Mä oikeesti on niin huono pela. Taitaa tulla se kaikista ärs... Näyttekö sitä tuikille mä äsken? No problem. We can find it. Right, Knuckles? What? Why do I have to find the key? We're counting on you, buddy. The world's greatest treasure hunter. Kuinka saada kaveri tekee kaikki liikaiset työt sun puolesta? Kehu sitä. Kusi nousee pää. Hui! Hui, näittekö mit... Tuu. No niin, nyt pippa. Mamma. Mitä vittu? Siin. Pärä, onks tää? Tuske. Ah! Kato jumalauta! No niin, missä se on? Onks se niinku maassa? Jep. Aika hyvä tuuri itseasiassa. Ei tajua paljon heru. Not too bad. No ei se ainakaan E-tä tunkinu mun naamaan, se on jo niinku ihan hyvä. Jos saa E, niin se tarkoittaa periaatteessa sitä, että sun ei pitäis saada yhtään mitään, sä oot ihan paska. Ah, katos. Jonkun lapsuuden traumat. Kuulostaa minulta, Darras. Kyllä nukkenakke osaa kans... Nakkenakuuttaja osaa sutia aika hyvin. Äsken kuulosti ihan siltä, että joku olisi murtautunut mun kämppä. Vittu, kuumattaa välillä, kun noin naapurit ramppaa rappukäytävässä, että... Tuleeks joku vittu mun kämppään sisällä? Mä en tiedä, minkä takia mulla on tämmönen vaino... Vainot päällä. Se oli semmonen minuutin. Kahden. Possi. Oh. The first Bernoulli spherical space colony. Bernoulli. Joo. Tää on ihan ok kenttä. Vähän hankala, mut ei mahota. Vittu mikä pro. Mulla mennään kusiin tulla osu. Kohta tulee varmaan lahkeesti. That was a little tough. Vittu, eletkö? Ai vittu, tää on mun lempikenttä. No se oli helppo. Jotenkin epäilyttävä helppo. Varmaan ne loput on jossain mun vituus. Kunis masine. Alright. Pam. Rogue. Kai sillä oikeesti joku patterni on tossa se hakkaamisessa, mutta... Oh!
Tää itse mun oma henkilökohtainen ennätys. En oo ikinä sanonut alta 50 sekunnista tota henkiltä. Ups. Sit kun mä kuolen, niin mä haluan pitää samaa ääden. Noni. Radikaali. Todella radikaali. Ai saatana, kun selkään sattuu niin vitusti. Skillipoika! Kattokaa vittu. Mä näytän teille hyvää oikoreet. Kaikki tekee näin, mut... Tässä on vaan semmonen pikkuinen ongelma, että tohon vähän vaikea välillä päästä tähän tangolla. Vittu ohi mennä. Ei sille silleen muuten väliä, mutta mä haluan aina tehdä, että kun tää on mun mielestä jotenkin siistii. Noin. Mikä susta tulee, kun sä olet iso? No läski, ja ruma, ja epäonnistuja. Mä menen tähän. Hehe. Ei vittu radikaali! Ei! Tämmösiä viimeisiä action... Moi. I thought that capsule you were in exploded in space. You know what can I say? I die hard. No se on kyllä nähty. What are you anyway? Siili. But you know, I can't let you live. Your adventure days are coming to an end. Mut miks? Miks se pitää tappaa? Before this is over, I'll show you the true power of chaos control. Loppuuko se kukkolu, saatan? Mä sä et haluu vielä ottaa turpo, okei. Okay. Se on ihan fine. Oi! Tuo sattui. Ai. Tyhjään. On se kivaa, kun sä vuodat pitkin teitä. Sehän periaatteessa vuotaa verta, kun ees nuo renkaat on vähän niinku... elämämehuja. Elämämehu. Ei saatana. Mutta, kuinka ollakaan? Sony ei olekaan kuollut. Tulet jotenkin häiritsevältä. No, tässä välissä on hyvä käydä kuseella ja röökillä ja sitten toivottavasti jatkaa, jos mun selkä antaa. Siis tosi hyvin meni taas tää, kun mä unohin pistää tän pyörit tähän taustana, kun mä kävin tuolla vetämässä omat pikkutaukoni. No ei se mitään. Oliks tän voin leikata? Syön täällä tota sukulaatia, että veren sokerini pysyvät tarpeeksi hyvänä. Kuuluks toi, kun mä napsautin tuon rikki? Syön täällä minttukrokantti. Oikein hyvä. Hyvää suklaata. Nice, nice. Ja sit seuraava story. Tässä välissä voi ottaa taas 5 syvettä. Kyllä on aika paskoja ovi. Lentää ku pahvilaatikko hevoo helvettiin. Ai jumala, ootko toppee? Palaa kakkua. Onpas mä ällöttävä. Kuka se siellä? Nukku. Huomenta, poika. Oot sä vittu sokee? My master. Ooh. Bend down and suck my cock. Mä oon muuten huomannut tässä tota NS Dreamcastin versio, toiko Dreamcastin versio jotain, mikä saa PC:llä. Ja enpäs kerro vielä, kun tää satanan kamera meni tällaiseks. Mitenhän tää sanois silleen nätisti? Sodovilla on perrasen reikä. Mä en tiedä, onks se niinku
joku niinku tekstuuriglitsi vai mitä vittu, mut ei kyllä yhtään huonompaa paikkaa saanu sit. Kaks mummoa meni mustikkaan, toinen emaatana. Pyllyreikä. Olen Assen. Otte suikkari. Oi. Olen aina halunnut pelata tissitä niin. Hei. Vittu kun vaikeat. Siellähän se. Mitä mä en nähnyt sitä äsken? Sokee saatana. Sokee kuule pakko. Aine mulle ei sitä saatana leijumispas. Mä aina unohan, sori. No nyt varovasti. Oi. Perkele. Jätitkö aivosi narikkaan? Oletko vittu vähän tyhä? Pysyttäydyn edelleen mielipiteessä, niin nää kentät on kaikista tylsimpi. Ui saatana! Nyt oli Jeesus matkassa, näetkö? That wasn't so hard. No okei, se nyt ihan vittuiks mennyt. Lämpärä. Kamera, jumalauta. Siinä. Otaan nyt. Thanks. Mikä tulee 23 jälkeen? 24. Tälleen niskat jubissa. Tosi kiva pelata, tuntuu ikuisuudet. No et me. Fuckboy. Ai mun lempparikenttä. Mä voisin itse asiassa kyssata itteni. Joo. Varmasti. Tapaa itses. Mä haluan lisää eläimiä. Jyrä. Jyrä minut. Kiitos. Onks täällä katoa rajas? Vittu kun mä en nää. Enää karju. Ei vittu stressaa yhtä, kun toinen karjuu mulle. Elää huua mulle! Missä? Elää sanoo, että se on näis. Mutta totta vituussa se on näis. Ui saatana, melkein tuli... Luosari sulle, että piästä puolet poikki. Ei, ei. Elää karju minulle! Mene! Voi vitun vittu. Ois ehkä pitänyt käydä se ylällä silleen, että mä olisin avannut noin kaikki kerralla, mutta... Aattelin, että säästäisin aikaan paskan pari. Menee nyt saatana. Ah. This is Rouge. I've got a small problem. I can't. Mä kuolen saatana. Huomattavan niinku rento. Kuitenkin kuolemassa. Wow. Oh. Mukkenis mäkkenis meni poika. Emoa poika meni mukkelis mukkelis. Minä olen aikuinen ja minä voin itse tehdä mitä minä haluan. Ei oo mutsi määräämäs vittu. Ui. Mä voin pelaa Jonikkiä vaikka koko yö. On kovaa jätkävä. Vittu mul. Miks teidän suut ei liiku? Onks kaikki ihan hyvin? You're comparing yourself to me? You're not even good enough to be my friend. Tää on aina vittu kultaa, joka kerta yhtä kultaa. Kauan meni. Onpas emotionaalinen skene. Juonpas vissy vettä. I'm in pursuit. Näkyy muuten by the way hakemassa itselleni lonkero, jos mä piristyn vähän. Hyvä lonkero vielä, jääkahvi kylmä. Ah. Oi ku oli herkullista. Nami. Tää on paskakenttä. Ah. Tää on ihan helvetin iso. Ja täällä eksyy helposti, se on aina parasta. Kaikista vittumaisin on toi näiden planeettojen painovoima. Siellä. Kiitos. Tissilikin heilahtivat.
ilosta. Pystyisinkö mä jotenkin tota... vähän niinku fuskoamaan, niin sanotusti. Täällä oli... ai. Vittu, jossain tota... tuolla... Hot Insider. Ai vittu. Joo, tänne mä haluisinkin. Mennä takaisin. Oi Jeesus, mikä ääni. Missä? Oi! Oi kauan mä säikäin. Oikein rätiseksi, se on niin kovaa. Toi ääniefekti. Älä vittu sanoo, että se on tässä. Mut totta kai se on. Tuskin tällä kertaa saan hengiltä yhtä nopeasti. Hei, mä löysin ehkä taktiikka, millä mä saan nää hengiltä nopeasti. Mä vaan liidän ja jyrän. Lyö saatana korkkarilla, monotan suoraan pää. No ei se mitään. Oon tässä samalla tota... törppiä vähän... lonkkua. Mitä vittua? Kyllä saatana ainakin tavaraa tulee vittu ovista ja ikkunasta. No niin, loppuhan se saatana. Ei vieläkö kuin 7 minuuttia mun elämästä. Kylläpäs kuulosti tosi... niinku... tosi kun... se luulee tyyli, että se frendi on kuollut. Voi paska! Ja sit se on vasta leikko. En ikinä anna tätä anteeksi! Haha, kuoli saatana. Alta 20 sekuntia. Aika hyvin. Oi, en ala haleja. Oi paska. Vittu, se oli just siinä. Oi paska, mitä mä teen? Kauhea osuuminen koko ajan. Ei mulla mikään kiire, ihan rauhassa. Pitää vähän varoa. Vittu! Vitut, me mitään checkpointteja tarvi... ehkä olisi pitänyt ottaa se checkpoint. No niin, perseräkäpoika menee. Ei. En mä nyt varmaan ottaa... aa, vittu! Oo, mitä mä teen? Oi. Pimpparauta. Tää oli hyvä, kun tuolla niinku ääninäyttelyllä onhan saatana moni kiire sanoo toi. No niin. Viimeisiä vierä. Vähän lonkeroa voima juoksi, hui saatana. En mä halun takaisin. En mä halunnut ylös. Oi. Vittu. Mitä vittu? Okei, mä klippasin läpi näköjään. Ui! Tuli vähän kiire. Alkaa varmaan vähän lonkero nosta päähän. Mulla on tämmönen pro gamer movie tähän. Oho, ei ookka! Ei ookka! Nyt näen taas, ai saatana, heti tuli. Vittu! Kuolen perki! Lopetin hengittämisen hetkessä. Tämä pitää juoda vähän isommalla kohtuudella. Oi. Teidän iloksi ja harmiksi minulla on vain yksi lonkero jäljellä. Ei ollut kuin 2 kappaletta kaapissa. Miksi sä pompit siihen vitun tyhmä? Tyhmä äijä! Rauhallisesti mennään eteenpäin. Muuten vaan vittu hirveä kiire, kun alkaa keskittymiskyky vähän niinku... heittää viivettä! Jee, vittu! Mennään... liukumäkeen! Huiii! Huiii! Ja sit toinen kerta sama. Toistetaan. Onko mulla 99 elämää? Kyllä on! Ei se nyt varsinaisesti tee mitään muuta kuin säästä aikaa, mutta... no sekin jotain, mä nimittäin kuolen tässä hyvin todennäköisesti monta kertaa. Tää on nimittäin vähän silleen tuurista kiinni, että voitat sä ton vai et. Aha. Melkein meni imeskelemään sen varpaita. Todottaa vähän mun käärmeellä. Yhtä typerän näkö. Suu auki aina vittu.
Tää on vähän semmonen, että tästä ei enää saa enempää renkaat, jos tähän päästä. Ja just suoraan päin näköön, niinpä tietenkin. Märtä löytää aina kaikki taktiikoita, miten tää pääsis niinku läpi varmuudella. Tai vähän todemmän! Vittu! Isommalla todennäköisellä, voi saatana! Mulla lentäis kusihousu ihan niinku just ja just. Oh, upsu. Mä käyn kuseella ihan sama. Vittu mikä jätkä, siis se aina ampuu tommosen niinku... Vittu! Ylhäällä olevan palleron. Aina silloin kun sitä vähiten odottaa. Ja nyt on se viimeinen rutistus. Jos mä siinä onnistun, niin sit tää niinku ois siinä. En mä tiedä. Tulevat pallerot. No ihan saatana vaikeet, mä en vaan ymmärrä. Voi vittu! Apua! Ui ui ui. Maista vittu saatana. Luojan vittu kiitos. Vittu matoo perkele. Kaikki tietää tän biisin. Katsotaan onks mä tässä koko loppuilla jumissa vai pääsenkö läpi. Hey, check tomorrow. Oi vittu. Haista vittu saatana. Kyrpä. Alan ole vähän kännissä. Vittu, melkein oksis. Maria, this is what you wanted, right? This is my promise I made to you. Wow. Olipas tota... traaginen loppu suorastaan, kun meni noin saatana nopeasti. Noin. Kiki on hyvin. Jonikki on hengissä. Sado kuoli, vittu. Spoileri, vittu. Ei se kuoli. Sayonara, Shadow. Tää varmaan miettii, että on ihan vitun kuulun. Tuo kuulosti vaan paskalta. Joo. Sellainen oli Sonic Adventure 2. Ja tota... mitähän muuta sanottavaa? Mulle tässä on tuo... Mä oon pelannut tämän pelin 100 kertaa läpi, joten tää ei tunnu oikeastaan yhtään miltään, mutta... Joo. Ei mulla varmaan mitään muuta sanottavaa ole tässä, että... Käytin ihan vitusti aikaa tämän videon tekemiseen, että please, älkää vihaatko tätä. Kiitos ja hei hei!